joka paikassa kun saatte yleisöä. Voi joo. Mä menin vaikka kuuhuviksi siellä kun joku. Pikkusen jyrkkä tuo mäki. Kova peli sun nouset tonne. Kuuletaan nykyään. Joo, kato ne. Pitäis voijella taas nuo nivelet. Rupeeko aine loppu? Joo. Tässä menee äkkiä aine. Siellä on ihan täynnä se tankki. Oli. Ei, on sillä vielä. Ei, kato jos se... Minuutti mä oon kuvannut jo nyt. Vieläkin pystyy. Vitsi on miten siisti on vetää tonne ylös. Oo. Sitten kun ei saa verkkoa, niin se ei kuule. Hyvä kun se veto menee tarpeeksi pitkälle, niin se pyörähtää ympäri iteksiin. Niin. Mä oon kuvannut 172 sekuntia hei.